Tänään täällä Composite Cornerissa käydään vähän erilaisia hiilikuituja läpi. Tässä on oikeastaan se, mistä tämä homma lähtee. Eli hiilikuitukudokset koostuu erinäköisistä touveista. Touviksi sanotaan tämmöistä hiilikuitukimppua. Ja tässä kimpussa on useita tuhansia itsenäisiä hiilikuituja ja ne yleensä nimetään sen mukaan, kuinka paljon näitä kuituja tässä on. Ja tämä on esimerkiksi 6K:n touvia, eli tässä on 6000 erillistä kuitua. Ja niitä on sitten 3K:n, 1K:n, 12K:n, aina ei taida oikein ylärajaa olla, hyvin isoihin kuituihin asti. No näistä touveista sitten voidaan tehdä erinäköisiä kudoksia. Tämä touvi itsessään ei ole kovin käyttökelpoinen materiaali. Tätä voidaan käyttää kelauskoneessa, tehdä jotain säiliöitä tai vastaavia, mutta yleensä tästä tehdään erinäköisiä kudoksia. Joten tässä pöydällä esimerkkinä. Ehkä kaikista tunnetuin hiilikuidun muoto on tämmöinen ristikkäiskudos, josta tulee se nätti ruutupinta. Siinä näitä äsken mainittuja touveja on sitten kudottu erinäköisiin muotoihin. Ja tuosta touvin koosta riippuen ja myös kudontatiheydestä riippuen tätä on eri neliöpainoilla olevaa, että kuinka paksua siitä materiaalista tulee. Tässä on esimerkiksi noin 200 grammaa neliölle, sitä tulee noin parikymppää paksuutta osaan. Ja tällaista materiaalista tyypillisesti tehdään jotain nättejä osia, esimerkiksi tuommoinen polkupyörän takahaarukan osa. Sillä saadaan nätti pieni ruutukuvio ja tämä muotoutuu erittäin pieniinkin muotoihin. Sitten samalla tavalla se voi olla vähän järeämmässä muodossa. Tässä on esimerkkinä 600 grammanen vastaava kerros. Ja tästä tulee heti saman tien 3 kertaa enemmän paksuutta kuin tosta, mutta toisaalta tämä on hyvin paljon jäykempää ja vaikeammin kastuvaa. Ja yleensä tämän tyylisiä materiaaleja käytetään sitten niin kuin teollisuustuotteissa, kun tehdään paksuja laminaatteja ja halutaan nopeasti paksuutta. Esimerkiksi tämän tyylisiä palasia. Vaikka puhutaan paksusta materiaalista 600 grammaa neliö, niin esimerkiksi tässä osassa on noin 70 kerrosta, että se koostuu sitten useista kerroksista. No sit sitä voidaan kutoa myös vähän erilaisiin muotoihin. Tässä on niin sanottu biaksiaalimateriaali, jossa kuidut menee yhdessä pinnassa toiseen suuntaan ja toisessa toisaalle. Ja niitä ei sinänsä tarvitse kuitutouveja kutoa keskenään. Ja tää on vähän ehkä nopeampi, edullisempi tapa tehdä materiaalia. Materiaali on vähän edullisessa muodossa kuin tämmöisessä peruskudoksessa. Hyvin tyypillisesti tämmöistä materiaalia käytetään vaikka tämmöisen paksujen laminaattien sisärakenteissa. Eli pinnoissa on nätti ruutukuvio, sillä on vähän muitakin tarkoituksia, mutta sitten tämmöinen perushiilikuitu soveltuu tonne sisärakenteisiin hyvin. Hiilikuitukappaleissa se kappaleen jäykkyys tulee tuosta itse kuidusta ja sitä kautta kuidun suuntaaminen tulee aika usein tarpeelliseksi. Ja sen takia on sitten materiaalia myös näin, että kuidut on vain yhteen suuntaan, jolloin tässä saadaan tehtyä erittäin jäykkää materiaalia näin päin, mutta sitten löysää toiseen suuntaan. Ihan kokonaisuudessaan pelkästä tämmöisestä ei yleensä tehdä kuin jotain ehkä vetotankoja, mutta näitä käytetään sitten ihan tämän tyylisten osien sisällä suuntaamaan sitä tuotteen jäykkyyttä, esimerkiksi tässä suunnassa.